No niin, tällainen pikku tutoriaali etupenkin turvavyön irrotus. Tai penkin irrotus voisi tässä silläkin. Eka kannattaa ottaa tuolta, vetää penkki ihan taakse. Siellä on kaksi tuollaista, olisiko Torksi 50 irrotettavaa pulttia. Sitten takana on kaksi molemmin puolin. Saa sitten, kun siirtää penki eteenpäin, niin pääsee tonne taakse käsiksi. Mutta tää oli hauska tää turvavyöirrotus, että oli meinaa pikkasen jumissa tää mun suoja, että pääset tonne käsiksi tohon pulttiin, että saattaa turvavyö irti, että saat penkin pois täältä autosta. Jos semmoisen nyt haluaa tehdä. Niin vinkki vitonen. Täällä onko Bayerin insinööri tehnyt tällaisen hieno ohjurin, tommonen nahkaliirpake menee tossa. Niin sitä seuraamalla ruuvimeitselin saa tonne alas. Ja siellä on semmonen lipsu, mitä voi painaa. Ja samalla täältä takaa, puhelimen että nähdään vähän sen tosta. Takaa vetää tätä ulos, se tulee aika helposti. Ja sitten tuolta painaa, niin se kliksahtaa auki. Tää tulee ihan tosi helposti irti. Ja se on tällainen. Se käytännössä painaa. Ja se menee toi menee ihan suoraan siihen kohdalle. Sitä seuraamalla pääsee sinne käsiksi. Aivan törkeä. Ja VD40, kun suihkutteli tonne, tuo vähän aikaa vaikuttaa, niin ei mene muoviosa rikki. Ja tää etupää tulee sitten niinku ulos, tuolta ulos. Ja takana vaan vetää niinku, tuolta ylhäältä ottaa kiinni sormen päälle ja vetää ulos, niin se tulee vähän ulos. Ja sitten klipsiä, keskimmäistä klipsiä, kun painaa ruuvimeisselillä. Niin aika simppeli. Sitten vaan, oliko se? On se T50. Tosta pultti auki. Joo. Piuhojen irrotukseen niin suositellaan nyt akkukenkä irti ja tuntia aikaisemmin ennen kuin rupeaa irrottelemaan piuhoja. Niin saattaa välttyä airbagin valojen mikavalojen syttymiseltä. Tällainen tänään.